erä, papaspelit takana, taululla, numerot 9-4 erälle. Aloitetaan Papaksen valmentajasta Jani Lipsanen. Miten sä laitat tämän päivän pelin paketti? No, niin hassua oli se, että ensimmäinen erä oli oikeastaan aika luokaton, että mä en niin ymmärrä, että miten me saatiin siinä 3 maalia ja niinkin tiukassa pidettyä se peli. Ja pikkusen parani pallollinen tekeminen, toki virheitä tuli siinäkin sitten, vaikka se parani, niin ihan järjetön määrä sellaisia niin kuin, sellaisissa vähän oudoissa tilanteissa, että oli kyllä, oli vähän turhauttava peli, että kun ei siinä ei ruvennut tulee onnistumisia puolustajille ja ne jäi sitten sinne jyrän alle vähän liikaa ja hyökkäät sitten turhautui, kun se pallo tulee joko liian nopeasti tai liian hitaasti tai ei tule ollenkaan. Heikko peli, muutamia hetkittäisiä hyviä vaihtoja lukuun. Aika hyvin eilisen pelin jälkeen ylhäältä otitte rohkeasti kiinni, oliko se ennakolta jo suunniteltu taktiikka? No ei, aika äkkiä jouduttiin takaa ja ei mennyt siinä tilanteen mukaan. Tytöt sai mennä, että kun tuntui, että pakki jos tärrää, niin silloin voi mennä. Mutta sitten toi viimeinen erä oli sitä, että ei sitä oikein 3 maalin takaa ajoa, niin siitä 50 kyykkimällä niin oteta kiinni. Niin siinä on sitten pakko vähän avata sitä hommaa. Niin se alkoi 2 lopeta maaliin erälle, 4,5 minuuttia pelattu, otit aikalisä. Mitä siinä tytöille sanoit? Sanoin, että eiköhän hölmöilyt on nyt tältä päivältä hölmöilty, että se oli jotenkin se ala, kun tuntui, että se oli niin syvää jäässä se pallollinen tekeminen ja kaikki muu, että en tiedä mikä, kun me oltiin vähän puhuttu, että pitäisi tänään sellaista pystysynnä salibändiä pelata, ettei jäädä jyrän alle, niin enemmän syöteltiin alaspäin kuin ylöspäin ja sitten taas kun ei tullut se paine, niin silloin sitten väkisin pelattiin sinne ylöspäin, että siinä nyt oli vähän sellaista heikompaa, niin yritin vähän rauhoitella sitä, ettei se nyt sitten se hurmus kaverilla siinä ihan loputtomiin jatku siitä maalitalkoa. Kyllä me vähän sen eläkkeen päästinkin siihen ainakin maalien valossa kiinni. Kysytään sitten erän valmentajalta Jukka Kode Kouvolainen. Miten sä laitat tämän päivän pelin teidän puolelta paketti? No vähän niin kuin kollega tuossa sanoi, niin eka erä hän oli aika monen sirkuserä, toki 7 maalia eka erä ja aika avointa peliä. Me päästiin peliin, tai alkuun päästiin paremmin mukaan, saatiin katkot, saatiin 2 nopeat maalia. Ja siitä ehkä sitten vähän pelaat jo intoutuneena, niin pientä lievää pallon perässä juoksemista ja sitä kautta kaveri pääsi tekemään muutaman maalin ja sitten tehtiin melkein vuorotellen niitä maaleja. Selkeä viesti kopis toiseen erään oli se, että ruvetaan pitää sitä keskusta ja pakettia kasassa. Ja sitä kautta rauhoitettiin se meidän oma maali. Ja sen jälkeen mun mielestä saatiin peli haltuun ja vietiin sitä toisesta erästä eteenpäin. Tuliko yllätyksenä Papaksen korkea karvaus? Ei, kyllä siellä Kajaanissakin, kun oltiin pelaamassa, niin kyllä sielläkin ajoittain kaveri tuli ylhäältä kiinni. Ja oikeastaan no yllätyksenä tai ei, en mä sitä niin miettinyt, että meillä on hyvä pohja ja eilinen Olssi-peli toimi siihen erittäin hyvänä niin kuin innoittajana, että kyllä me tultiin aika kivasti sieltä painajalta muutamissa tilanteissa pois. Enemmän sai melkein siitä, että tuodaan ne tuet sinne alle ja päästään melkein. Aika hyvin päästiin painajalta pois. Hypätään sitten pelaajapuolelle, otetaan Papakselta. Mainion pelin pelannut Sara Piispa. Miten sä pistät oman joukkueen pelin tänään pakettiin pelaajan näkökulmasta? No ainakin loppuun kohti omasta mielestä parani koko ajan, että tuli ehkä enemmän tilanteet siinä loppuun ja kehittyi se peli silleen. Häviö on aina häviö. No mitä hyvää jäi tästä päivästä omaan mieleen? No, tuli ainakin jonkun verran sellaisia katkoja ja sitten niistä päästiin kääntämään, mutta sitten se just se käännön se lopputulos ei ollut niistä ihan saan toivottu. Että. No miten nyt loppukausi on Papaksen mukana? Miltä se tuntuu? Antaako se lisää potkua sitten ajatellen kevättä? Antaa. Totta kai tulee kovempia pelejä ja vauhdikkaampia. Toivon mukaan kehittää.
No miten toi matkustaminen, siinä on kumminkin jonkun verran kilometrejä välissä. Joo, siihen on jo totuttu kumminkin tämän kauden aikana, että on siinä muutaman kerran juttu ajelee, niin nopeeta jo. Sitten mennään ja otetaan erän puolelta Veera Sinikallio. Miten sä näet tämän päivän peli? No alussa saatiin heti onnistumisia siihen, mutta sitten vähän innostuttiin, niin kuin Kode sanoi, että se peli alkoi vähän hajolle, kun haluttiin tehdä vaan lisää niitä maaleja, mutta lopussa saatiin pakka kasaan ja sitten kaikki sai onnistumisia, niin se oli tosi hyvä. Mikä siinä liika innostumiseen sun mielestä oli syy? No ehkä varmaan se, että haluttiin tehdä maaleja ja puskettiin vähän väkisin jostain paikoista, mistä ei olisi ehkä kannattanut ja haluttiin vähän hyökkää enemmän kuin puolustaa. Mikä sun mielestä oli hyvää tämän päivän eräpelissä? No saatiin olla nyt harjoiteltu kun kausi noita kääntöi, niin alkoi nyt toimia ja saatiin hyviä onnistumisia niistä ja päästiin olla peli tosi hyvin. Otetaan vielä Janilta. Mitä sulle jäi plussan puolelle tästä päin pelistä ja miinuksen puolelle? No miinuksia ei viitti nyt ruveta kaikkia luettelemaan. Plussan puolelle, mitähän sieltä nyt keksis sitten. Ei siellä nyt, ei ihan hirveästi nyt jaksa vielä niin kuin miettiä plussaa. Että ehkä se sitten kun sen videolta katsoo, niin ei se ikinä ole niin huonoa eikä ikinä niin hyvää, mitä se pelin jälkeen tuntuu. Mutta nyt ei kyllä ihan hirveästi tuu positiivista sitten siihen hommaan mieleen. Että oikeastaan niitä asioita, mitä käytiin läpi, takatolppien merkkaaminen ja taustojen lukeminen ja muu, niin kaveri naputtaa niistä aika monta maalia meidän pakin vierestä ja muuta, niin kyllä tässä vähän nyt on muut mielessä kuin positiiviset asiat, harvinaista kyllä. Kodelta samat kysymykset. Mitä sulle jäi plussan puolelle ja mitä jäi sinne miinussarakkeeseen tästä pelistä? No plussana hieno muutos eka erä sirkuksen jälkeen ja sen kimpoilun jälkeen niin toka erä. Hieno muutos ilman muuta, niin kuin Veerakin tuossa sanoi, niin onnistumisia laajan rintamalla, että meillä taas kaikki kolme kenttää niin päästä tänään tilastoihin niissä maalien merkeissä ja se oli hieno suoritus. Ja siinä mun mielestä se kokonaisuus sit sen jälkeen sitten ensimmäisestä erästä eteenpäin. Niin jatkettiin sitä samaa kuin eilisessä pelissä ja pelattiin ehjä kokonaisuus kaksi. Siinä se melkein. Kiitoksia.